Rupetko sitä heti keräämään, Timo? Te jätkä on vauhdissa. Oi jumalauta! Ei! Ai kilje. Senkin minecart. Ei! Ei! Minecartini! No. Minecart. No niin hei, nyt kaikki syyttämät alkaa taas keräilemään heti näitä... Joo. ...timanttijuttuja. Joo. Löytäis niitä. Tuolla on tommonen Deata, joka yrittää niinku sabotoida ei, koko juttu koko ajan. Deata, mä ammun sua, jos sä tönit mua. Okei, mä en tönin enää. Hei, se meni sinne se minecart! Nyee! No ihan oikeesti. Ai! Ketä? Ei! Miks mä oon koko ajan? Se oli taas Vildy. Miks mä oon koko ajan? Me voidaan vaan niinku tappaa Vildyä. Ja se on 90% tapauksessa traitor. Tämä on 12 rundia nyt te ollu innocentti. 53. Tässä on joku ongelma. Vois Kare on ihan helvetin huono. Mulla on aika hyvä. Tai siis tarkoitin karmaa, kun mä vähän vapoin innocentteja. Nää mulla on karma siis hyvä on ja mulla on Kare hyvä. 9. Näköjään. Ai jumalauta. Yes, se meni hyvin. Nyt mulla on M16. Mä spawnaan vielä jossain vaiheessa. Mut mulla on minecartti. Oi ei. Ei jumala. Kaikki tappaa Deatan. Tehdäänkö kaikki sopimus, että Deata saa ampua, jos se koittaa jotain minecartti juttu? Tehdään, tehdään. No niin, se aloittaa jo. tää on mun turva. Mä sitten satutin itseäni jo tippumalla, että sä tiedät. Deata? Okei. Hei, mä oon syytön! Mä oon syytön! Kaikki on syyttömiä! Tietenkin. Toi Deata on velu! Ai ei, älä ammu mua sen takia! Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Se oli mitä syytön! Pitetäänkö niitä timanttien juttuja? Tässä on etin. Se oot sinä sitten! En ole, lupaan. Vannon kautta kivenen kannon. Laita timantti sinne. Okei, okay, hyvä. Deata näytti epäilyttävältä ja silloin se ei sanonut mitään. Joo. Ja silloin oli se minecartti, niin ketä tahansa olisi voinut epäillä sitä. Ymmärrän. Tietenkin. Täysin hyväksyttävää. Ei, tuolla on kultablokki. Mä voin ottaa tän magneetosta. Missä on kultablokki? Täällä alhaalla. Tossa se on keskellä. Joku voi vielä sen testeriin, niin mä vien sillä aikaa. Mä vien sen sinne. Okay. Jos mä onnistun. En onnistunut äsken. Mun timanttiblokki katosi jonnekin. Tää ei seuraa mua. Tule. Noin. Mun blokki katosi jonnekin. Se mikä mulla oli äsken. Älä hukkaa sitä. Onko se katosi? Joo! Mä en oo silleen. Muuten hei Deata, tiesitkö sä, että sä moi pystyt olemaan tommoseen vaunun kummitus, jos sä meet ja klikkaat E-llä sitä, niin sä pystyt posessaamaan sen. Mitä? Voinko? Ilmeisesti ainakin semmonen tooltippi oli. En mä tiedä, että pystyykö minecartti, mutta ilmeisesti jotain ite meet ainakin. Me sinne. Jaas. Meepä ite. Okei, okay, mä menen. Mene. Mä menen. Mene. The fuck? Jos mä kuolen, niin Vildemio. Joku on traitor huoneessa. Okei, okay, leikkari on turvallinen. Tuu pois sieltä. Avaa se ovi. Mä voin mennä kans. Miks tässä on timanttiblokki? Eli se oli toinen. Sit se on Juitsi. Mä oon ihan ja kiltti. Juitsi on tornissa. Tai traitor huoneessa. Mut se on Juitsi nyt, jos te kaks on. Joo, me ollaan kilttejä. Okei, okay, joku kuoli tohon. Yhtäkkiä. Se on tuolla. Menee kaukana. Missä? Tuolla se näkyy. Au. Missä päin se menee? Mä en näe yhtään. Missä päin se oli siis äsken? Ei, mä satutan täällä itseäni vaan hyppimällä maahan. Mä arvostan Enroidissa, jos joku ei tappa mua heti spawnilla. Anteeksi, mitä? Arvostan ensi roundissa ja straightori ei tapa mua heti alkuun. Ai jaa. Voisit tappaa niinku vähän myöhemmin. Se ei oo majakassa. Niin. Se on tässä... Mä kuolen, kun tipuin vain. Kuolit! Joo. Kuolit! No niin, nyt kuolin. Maiksi. Vitto. Se ei ollut mitään. Okei. Sleikkari tapas se. Joo! Sleikkari Ranger! Sleikkari Ranger tulee nyt sieltä ammuun. Kuolehan se! Hyvä! Juitsi, mikä ase sulla oli? Mä olin neuvottomautteri. Mikä? Mistä tommosen saa? Neuvottomautteri pystyy ampumaan ihmisiä täällä saatanan kauas. Ei vitsi!
Mä haluun tommosen. Mistä ton saa? Creator menu. Creator. Ja se siis paljon niin. Kortti löytää, se hakkaa päätä näppikseen. Mä en vieläkään tiedä sitä nappulaa, mistä mä sen löytän. Mä vaan hakkaan aina käsiä ja näppikseen. Okei. Okay. Siellä on oikeesti kaikkea hauskaa. Silencer, pistoli ja muuta. Ai, kiva kun nyt kerroit. Luulitte, että Traitor-huoneessa oli joku. Mä olin majakan luona ja se oli C4 huoneessa. Okei. Okay. Ettekö te oikeastaan osannut käyttää Traitor-menua? No ei, mä siis toi eka kerta kun mä pelaan tätä modia. Siis mä muistin sen, mutta sitten mä en vaan muistanut sitä. Hei! Mäkin vaan muistin, kun mä rupesin hakkaa kaikkii nappuloit. Masteri, missä sä oot? Tässä leikkarin vieressä, se leikkari on turvallinen. Siisti. Masteri, tuu tänne ylös. Tuu tänne ylös. Tuo on hyvä sanoa, että mä oon turvallinen, kun kenelläkään ei oo vielä mitään. Hei, tuu. Juu, tässä mä oon. Tulkaa joku muukaan smoker-bileisiin. Okei, hetkessä. Mihin? Smoke-bileisiin. Noniin, antaa palaa. Ei aseita, moi. Vaan tänne näin. Moi. Tänne huoneeseen näin, ja sitten tähän smoke. Mua pelottaa. Tässä on... Eihän tää moi. Varo, sä poistetaan. Mä olen innocentti. Miksei tuu? No niin, nice! Nyt nts. Oi, mäkin tuun tänne. Ai, mitä tapa? Ai, kuka on puolella? Juitsi on ne! Oh. Mulla jäi 9 HP, kun joku alkoi räistää. Se on Juitsi, se on Netherportalin luona. Eikö mitä? Eikö sekään ollu? Kun joku rupesi ampua sen sisään, niin mä päätin ottaa toimintaa. Anteeks, mä en se oli Diata! Se oli Diata! Ei vitsi. Koko ajan se oli Diata, kun me ammuin sivu. Mä en voi uskoa, että laukesitte tohon bileeseen, että mennään smokeen huoneeseen. Siis totta kai kunnon bileet, aina silleen. Mä sain täydellisen tilaisuuden vaan ampuu Vildyy päähän. Mä ammuin Vildyy kerran Diatal naamaa siellä smokeen. Vitun masteri tuli väliin, niin Diata ei kuollu. Siin mä olet, et sä olit. Niin, mä huomasin. Ai perhana, mä unohdin, siinä on lasit ja mä seisoin siinä lasin. Ai vitsi, mä kuolin heti alkuun. Mäkin. Good job. Well, laava. Hienoa työtä. Onks mulla enää OBS? Mulla ei äsken OBS lopettanut kuvaamisen vähäksi aikaisella. No ei. Kiitos. Nyt mäkin huomasin tässä, että mulla on ollut vapri. Kauan muita vielä pelataan. Mulla ei oo ainakaan mitään väliä. Toi ihan hauska. Ei mullekaan tahansa. Mä aloin mennä syömään kohta, mutta mä aloin vasta fiilaamaan tätä. Otetaan vaikka pari roundia vielä ja sitten. Jos, mä oon nyt kerran ollut Inose, eikö siis Traitor. Make it two, ok ei. Hei mä oon sitten Inose, tietysti tiedät. Ahaa, aina asiaa löytyy. Kerran noin timantteja? Mutta me tiedät, että sovittiin, että jos sä teet noin, niin sua okay, saa okay, ampua. Okei, älä ammu. Mä ammu takas. Okei, mä en ammu. Hei, se ampu! Deata on traitori. Mä en ole traitori. Hei, ihan oikeesti, mä oon innocentti. Mä voidaan vetää testeri. Okei. Onko siellä cold blocki? Etsitään cold blocki. Mä en tiedä missä se on. En mäkään. Vildy laittoi timantteja, Vildy on turvallinen. Joo, mä oon ihan kiltti. Hei, te ootte ihan paskoja, jos te luulette, että vaan innocentit laittaa timantteja, kun niitä on kuitenkin 9, niin... Traitorit voi olla... Ketä ampu? Kuka? En ollut minä! Vildy? En ollut minä! Hei! Deata ampuu Vildyä! Enhän oo! Se on masteri vaan sun takana. Juitsi on traitor! Juitsi on traitor huoneessa! Nyt se on oikeesti... Se on Juitsi. Se on siellä. Mhm. Mä näin, kun se meni sinne. Ja se tulee Netheris tulos. Mä menen tähän Venäasta. Se on hyvä sanoa. Mä en tiedä, eikö täällä ole toinenkin Nether-portaali? Ei oo. Ei taida olla. Mä Venään tässä. Hei, mennään kaikki porukalla Netheriin sitä vastaan. Okei. Okay. Noni. Tee siellä. Fuck! Okay. Katsokaa jalkoihin! Jalkoihin. Se on C4. Kanssi portaalilla taas. Juu, niin on. Siellä koittiin vetää tänne juttuja. Tossa. Te tulitte vähän liian äkkiä, siinä ei olisi ollut paljon aikaa. Arma, disarm. Okei. Klik. Pum. Pitiks meidän kuolla nyt? En mä tiedä. Ei, siinä oli 20 sekuntia jäljellä. Eikö mä koitin... 45 sekuntia minimissä. Mä koitin disarma tästä, niin se räjähti. Okei. Okay. Aja. Mä en tiedä mitä siitä tapahtui. Se räjähti. Siinä ei vaan tulla efekti. Mulla on ihan sika vähän karmaa, koska mä oon ampunut kaikki. No milloin on varmaan ihan helvetin lopuksi karma, niin mä pärjää enää. No mulla on vaan 7, mä teen niinku 40% vissiin vähemmän, tai 30%. Mä en saa kävellä. Ei apua. Ei, minecartti tulee taas. Jumalaut nyt sen minecartin kanssa.
Mene nyt helvettiin. Sitä sai ampua, muistakaa. Ei saanut, hei me ollaan vielä... Noni, just nyt, mulle jäi 50 HP, mulla on 35 HP. Keskellä. Ei! Hei, mitä? Ai, sä ammuit, mua sä ammuit. Ai, se ei oo minä, mä oon innocentti. Perkele! Mä luulin, että se oli masteri, kun sä ampu mua. Niin, selityksiä. Mä olin innocentti, mä kuolin. Vildy! Moi! Mitä sä teet? Etsin timanttiplukkia tietysti. Mitä no, sä teet? Jaa, mä oon siuva. Hei! Miten tää toimii? Kuka vittu tää on? Vildy on traitor. Tää mun pyssyni ei tee mitään. Oh my god! Mua ei oo ammuksia siihen. Kokeillaan toista. Mä en vaan osu! Se on niin, osuit, mut ku... Mä en tiedä, teit sä edes mitään domoa. Mä oon huono tolleen. Luultavasti en. Teet. Joni on. Tehdään timantiplokkei. Entä siellä? No, taas juo. Sä tuut sieltä se vitun nyt on launcherin kanssa. Perkele! Mistä siihen saa ammuksia? Ei se saa. Sä saat ne ammukset, mitä siinä tulee. No, mutta kun se ei ampunut. Kyllä sä ammu. Sä tapoit nyt sillä. Okei. Okay. Ei, mulla nyt on launcheri. Noin se katoa. Tai sit loppupanokset. Okei, moi! Joo! Okei, olisiko tää viimeinen? Onks tää jotain muita blokkeja, mitä voi nostaa kuin Minecraft? Hei, hyvä, mä oon Minecraftin jästäis. Your karma is 758. As a result, all the magia has been reduced by 29%. Hahaa! Hei, mä tiedän. Se leikkari, missä sä oot? Sä oot siinä. Ei, Minecraftia tule taas. Kuka siinä on? Mä oon Etheris. Hei, ammu tohon Minecraftiin. Okei. Ei vitsi! Älä ammu mua enää! Jätkällä on kilpi! Se on kilpi! Ei vitsi! Mä muuten kävelen tän kai koko ajan. Tuo aika kätevä kyllä! Ei! Mitä helvi? Mitä? Au! Tulta! Eikö, tää on mun kilpi! Tää on mun kilpi! Masterin räjähti tossa äsken. Mä en tiedä, mä menen piiloon. Eikö, mä oon elos vielä, mulla on vaan... En tiedä. Te ette muuten varmasti tapa mua, koska mä menen tän kilven kanssa tonne piiloon. Okei. Tämä ei mun kilpi edes! Vildy? Mitä? Sä etsit hyvää tilaisuutta ampua mua vai mitä? Vai mitä? Mä en ampunut sua, mä oisin pystynyt! Yeah, right! Mm-hmm. Oi ei! Joo, mä kun kääntyy 180, toinen osoittaa piipulaa naamaa. Pitänyt ampua. Mä epäröin siinä. Mä en räipäilyksi. No siis jos saisit ampunut, niin mä olisin ampunut sut. No niin. Oi voi. Oisko siinä se? Oisko vielä yksi? Pidetään vielä yksi vaan. No yksi vielä. One more match. Mä kuolin. Mä kerran kostaa tää mun kaikki tällä Minecraftilla. Tää sun Minecraft. Mä teen enää 36%. Täh. Ei, siis on redusattu jo 36%. No on sekin aika paljon. Joo. Siis kertokaa mulle, miten täältä veestä pääsee tuonne tikkaisiin helposti, koska mä en osaa. No nyt se ei menee pääs. Taas. Se juttu, siihen ei pääse. Niinpä. Mä ainoa sen. Sama. Niin, se on niin kuin, mitään miten järkeä. Tuosta talon seinästä puuttuu pala? Deata! Mistä talon seinästä? Siis majata seinässä on pala puuttuu. Mitä ihmettä? Eikä puutu. Puuttu. Mistä kohtaa? Ai. Tuosta keskellä. Ainoa, joka tässä näkee vähän. Mistä? Tästä suoraan ylöspäin, kun kattoo. Hei, masteri, älä. Mitä? Sun oli kolmas kerran. Seinä on seinä palaa ihan sekasin. Ei oo. Sä oot sekasin. Mulla on kukaan. Joku leimua. Hei, mulla on testeri. Kaikki testeri. Masteri leimua äsken. Kaikki testerihuoneeseen. Kaikki testerihuoneeseen. Okei. Okay. Joo. Nyt. Ja menkää sinne, että joku, joka on oikeesti innocentti, mennään nyt sinne nurkkaan. Nurkka. Okei, hei, tehdään näin. Sinne tulee tällä hetkellä yksi mun lisäksi, ja me testataan toisemme. Kaikki muut jää ulkopuolelle. Okei, okay, mä tuun. Mä oon täällä ovella. Hei, no niin, Pilly tulee siihen. Ja kuka sieltä tulee perässä? Mä en tiedä, kuka sieltä tulee perässä. Minä oon tässä. Ja sä oot siinä, sä et tuu nyt sisään. En tuu. Pilly, jos se tulee sisään, niin ammu se. Joo. No niin, ja nyt avataan tää, ja nyt testaa. Testaan. Laita se kiinni eikä. Hei! Kiinni joku heitti
Ei, mutta joku heitti tohon niinku tulta. Näyttääks vihreätä vai mitä? Vihreätä näytti, sä oot kiinni. No niin, avaa ovi, avaa ovi. Ei, mutta valista... toi noin. Tuli satuttaa. Ai. Joo, no niin. Nyt tulee seuraava ihminen tulee sisään. Apua. Vihreä, sä meet sinne sisään. Ei, mutta kun mä en pääse sinne, kun palaa. Juitsi, se on juitsi. No niin, nyt me testataan tää. Joo, vihreä. Tuulos vaan. Ei, masteri, tuu tänne taloon. Masteri, tuu tänne taloon. Vildikin tulee tänne taloon. Masteri on kuollut. Juissi on pahis. En ole. Mä tuun testattavaksi. Tuu testattavaksi. Okei, sä tuu testattavaksi. Sleikkari niin. Tulee tossa. Mm. Ei, sleikkari on muuten se. Sleikkari, sä tuut testattavaksi. Sleikkari, joo, sleikkari. Joo, mene. Noniin. Joo, joo. Hop. Ihan varmaan sleikkari. Joo, se on. Joo. Juissi, tuu tänne. Mä yritän. Sori masteri, et myös jota ammuin. Mä luulin, että sä olit, kun sä viskaat niitä granaatteja. Mä heitin savukranaatin sinne. Missä se on? Missä sie olet? Traitor, täällä testeriä. Tässä tuo haulikko. Pääseekö sieltä muuta kautta pois? En mä tiedä. Onko se siinä testerissä? Se on siis sisällä. Ei ole siinä testerissä, mutta... Ai, no sit sieltä kyllä pääsee mun mielestä jostain muuakin pois. Mä en vaan muista missä. Okei. Okay. Uhuu. Huimmas aika heti sut sinne. Tuos! Ammus! Ihan... Missä se on? Ei vitsi. The camping is real. Kyllä. Nyt se polttaa itseään siellä. Mun netti katkesi tossa äsken, mutta mä en varmaan edes ole enää tulossa takaisin, jos te lopetatte nyt. Joo, tää on viimeinen. Justiin tajus, että mähän voin kerätä tänne ne timanttiplukit nyt sitten jo. Tapoitteko teidän juitsiin jo? Joo, siis kaikki muut on kuolleita, paitsi minä ja sleikkari, ja sleikkari on pahis. Eikä juitsi tappo, mut ihan turhaa, mitä? Koska sä viskasit, se tuli granaati. Jaa! Jäikö se vielä sinne? Ei tossa! Mä en tuu ikinä osumaan asukun. Kaikki tietää, miten tää päättyy. Niin tietää. Miten? Miten se et osu? Uskomatonta. Ei! Mitä? Ei saatana! Uskomatonta. Miten voi olla näin? Mä en oli osu! 9 helaa. 1 kuti, mä oisin kuollut. Ei. Ja mä poltin itteeni siellä hito talossakin vielä. Okei, okay, mutta hei hyvä ihmiset, luoja. Kiitos kun katsoitte ja nähdään taas ensi kerralla. Heissaan. Moi moi. Moi moi. Hei.